Sitä aukaisee tähän kohtaan, niin sit pitäis pysyä vielä sateensuojassa, mutta varaosaamata vielä tonne. Yksityiskohta. Ikkuna. Hyvällä tuurilla. Siitä ei satais, jos satais. Sloos vesisade. Tyyny. No niin. Beesi. Tänne näin. Pystyis ne lähet näkemään mitään vitu systeemissä. Ei varmaankaan. No yhtään mitään. Skidisti on. Nyt meitsi on täällä pohjoispäädyssä. Kamera on siellä päädyssä. Laitais paussille vähän. Sen tyynyn kun laittaa. Silloin tässä on vielä tän verran tilaa kattoa. Sitten jos kuvittelee, että olisi ilmatäytteinen patja, mikä on 8 senttiä, tää on 8 senttiä, niin naama olisi niinku täynnä. Ei tässä ehkä kirjaa mahu lukea, mutta tästä saa näin ainakin ilma kiertää tästä näin. Ja sitten on tietysti tää ikkuna tässä. Jepa. Tällaista settiä.